Marja-Liisa Kirvesniemi voitti Sarajevon olympialaisissa kaiken mahdollisen henkilökohtaisilla matkoilla. Hänen palkintokaapissa on 3 olympiakultaa samoista kisoista. Sen jälkeen kukaan suomalainen ei ole pystynyt vastaavaan. Marja-Liisa elääkin siinä toivossa, että Suomesta löytyisi vielä hiihtäjä, joka puhdistaisi olympialaisten kultapöydän. Hän itse takoi olympiakomitean tilaisuudessa nuoriin urheilijoihin uskoa omiin kykyihinsä. Kun täällä on eri ikäisiä eri lajin urheilijoita, ne huomas, että he myös vanhat urheilijat ja menestykset muistetaan. Ja se on sellainen yhteenkuuluvaisuuden tunne, että paljon tuttuja ja paljon tuntemattomia, mutta kyllä minun mielestä tämä on niinku urheilijoiden ja sellainen urheiluperhe, että täällä ollaan minun mielestä kaikki samanarvoisia. Täällä ei erotella sitten, että joku on vähän parempi ja joku huonompi, mitä se monesti joskus menestyksen jälkeen urheilija nostetaan hurjalle jalustalle ja loppupeleissä ne, myös huippu-urheilu, se on vain osa elämää. Että sen kanssa joutuu sitten taistelemaan ja kilpailemaan uran jälkeen. Mites kuinka usein nykyään tulee vielä katseltua niitä Sarajevon mitaleja? No me tänä päivänä, tai oli yksi haastattelu, missä on nuoria nyt aikaisemmin sanoin, että monet ei ole niitä nähnyt. Että millainen on olympiakultamitalia, kun me sanoin, että mien haluaa niin kuin näytellä, mutta voin ottaa sen mukaan. Ja se kiesi näiden tulevien olympiavoittajan nuorten ja siellä tilaisuudessa. Ja mä sanoin, että se on ehkä tärkeintä, että se on mulla se mielimitali, vitosen perinteinen, koska se on aina se mielimatka. Saivat katsoa, että millainen se kultamitali on. Ja se on minulle arvokas ja aika monelle muullekin. Niin, sä olit nuorten luona, niin mitä sulle, kuinka pitkä aika menee siihen, että meillä on jälleen naishiihdossa olympiavoittaja? Minä olen aikoja sitten sanonut, että minä toivon, että minä tulen sen päivän näkemään, että suomalainen naishiihtäjä voittaa samassa olympiakisoissa enemmän kuin 3 henkilökohtaista kultamitalia, koska nyt on mahdollisuuksia paljon enemmän. Matkoja enempi ja nykyajan urheilijat paljon monipuolisempia, että minunhan oli pelkästään se perinteinen, koska enemmän sitä vapaata osannut ollenkaan. Että se on ihan väkipakolla hiihdin, milloin hiihdin sitä. Me tuohon sun toivomukseen varmasti kaikki yhdytään ja uskotaan, että se toteutuu. Toivotaan näin.